sit silleen semmonen klippi, että hiljaisuuskuvaus ja kaverit. Mä luin, sulla oli viime vuonna se, kun sä menit sillä tiiralla, pitääkö sä paikkas kaputti, kun oli se, siitä hajosi potkuri. Siitä potkurista lähti pala pois. Joo. Ja alkoi täristää niin voimakkaasti, että piti atehot pois. Joo. Ja tuntui, että moottori irtoaa siitä. Joo, ja tiedätkö mikä mun teki vaikutuksen? Kun mä näin, siitä oli hauska juttu, tai hauska, siis meidän mielestä oli hauska lento-oppilaiden mielestä hauska niin juttu. paljon hauska, kun ei käynyt mitään. Niin, nimenomaan sen takia. Ja sitten mikä oli kaikkein hauskin, kun omistaja oli koneen vieressä, tiiran vieressä, naama yritystä, nyt se on rikki, mutta lentojätkä oli siinä naama iloisena. Onnistunut kaputti, ei kun jatkotaan taas. Sitten mä luin myös siitä sen, mikä oli hirveän hyvä, mikä mä painan heti mieleen, että aina kun sä lennät noilla museokoneilla tai semmoisilla vähän epävarmilla koneilla, mitkä on niin mahdollisuus, että ne ei ihan niin hyvin käy. Niin mäntämoottorikoneilla. Kiitos, mäntämoottorikoneilla. Niin sä aina lennät niin ikään kuin pelto-okeet pitkin. Tai sillä kattelet niitä. Periaatteessa korkealla ja reittikenttien kautta ja katon, että on niinku peltoja just siltä varalta purjelentäjänä oppinut. Just okei. Ja se nyt kannatti. Joo, se oli hienoa. Sun ilme siinä kuvassa oli se, niinku se mikä vaikutti muuhun, kun mä kuvia paljon katsoin. Niin se oli vaan sattumat siinä kuvassa. Ei, pyydettiin yksi niistä palomiehistä ottaa se kuva. Okei, mutta se oli hieno kuva. Oltiin molemmat. Se oli iloinen ja sitten omistaja. Mutta eikö se omistaja nyt, hän vaihtoi mielipidettä ja sitten hän ei olekaan enää niin maansa myynyt, vaan aikoo rakentaa se uudestaan. Pitääkö sitä paikkansa? Joo. Kyllä se varmaan tekee sitä ajan kanssa. Menittekö te ihan ympäri? Oliko se ihan ympäri se? Roikutte vöissä vai oliko niin? Ei, kun se näytti se niin ainoa pelto, mikä näytti hyvältä ja muuten ei ollut, se oli aivan vaihtoehto. Näytti, että se on puitu. Joo. Mutta sitten kun tuli se loppuvedossa, niin huomasin siitä sivulle, kun katsotaan eteen näin, että pihkura. Siinä on semmoista, ei kovin pitkää, mutta paksupäistä viljaa, niin kuin nykyään on. Joo, niin se on, ja mä ajattelin, että ei se siitä haittaa, kun se on kovin tiheä. Se meni maassa jonkun 40 metriä. Niin, se oli niin halli sitten. Ja katsoin, että hyvin meni, niin yhtäkkiä sitten niin nykäsi niin oikealta puolelta. Ja se lähti kääntymään voimakkaasti niin oikealle, kallistui, siipi löi maahan, siipi taittui sinne päälle ja runko kääntyi takaisin sinne menosuuntaan. Okei, eli runko oli kallella 45, siipi taittui siinä päälle. Joo, sitten kun nosttiin koneesta, nähtiin, että se vilja oli kertynyt siihen. Pyörässä on semmoinen tuki, niin kuin V-aukko, se on niin kuin, oikein niin kuin aura. Niin. Se oli kerännyt siis näin paksun puskan siihen ja painanut vielä sitten mekaanista pyöräjarruun, rukinnut pyörän, niin sitten se penkka vielä, että se nappasi niin kuin oikean kautta sen ympäri. Tavallaan se on hyvä, että se meni silleen, ettei se mennyt suoraan ympäri. Niin kuin mä ajattelin, että siinä olisi ollut... Niin, että se meni niin kuin näin, niin se oli tavallaan niin kuin pehmeä. Se oli niin kuin käsijarru käännös autolla. Se kaveri pui sen pellon seuraavan päivänä. Jos se olisi ollut puitu pelto, niin sitten olisi sieltä olisi lennetty pois potkurivakan jälkeen. Joo. Huonoa tuuria ja hyvää tuuria. No molempia, mutta sitähän se aina Jos se olisi mennyt varttitunti ennen se potkuri, me oltiin Väijänteen päällä. Niin, te olisitte mennyt järveen. Sillä järvi jos laskee, niin me ei laske sillä järveä, koska se on telan teli, niin se menee ympäri. Niin se on pitänyt vaan sitten sakkauttaa tiheää vettä. Joo, onko se semmoinen ajatus, kun mä tuossa juttelin Ismon kanssa lentämisestä, että jos tulee tommoinen tilanne, että moottori ei toimi, niin onko se ajateltavissa oleva asia, että sakkauttaa sen metsään puiden latvoihin kevyen koneen? Periaatteessa, jos se ei ole peltoa, jos ei ole peltoa, ja teline on tolleen ulkona ja siipi on rungon päällä, niin sehän menee ympäri heti. Joo. Ja niin kuin tuossa tiirassa, niin sehän olisi tullut siipi siihen ohjelman päälle. Se on parempi sitten laskea, niin kun saat kautta sen puun. Joo, okei, tuon mä painan mieleen semmoisen. Niin kuin kauntitilla, niin se vaatisi enemmän peltoa. Joo. Niin mulla on kyllä idea se, että jos me lennän korkea sille, että jos siitä moottori menee eikä kunnon peltoa, niin me hyppää sieltä. Niin sulla on varjo siellä, kato. Meillä Cessnassa on varjo normaalilennolla. Joo, me pidän tuossa varjo sen takia, että jos ei ole muuta kuin mettää, paksuja puita tai tökköä. Niin sä et yritä mitään sitten. Ei se menee kuitenkin konemäskäksi. Niin, nimenomaan juu, se on ihan sit sama, meneekö se vähän mäskäksi vai? Parempi luottaa sitten laskuvarjoon. Joo. Millä kaikilla hävittäjillä sä oot lentänyt, kun sä oot ollut ilmavoimassa pitkään? Periaatteessa vaan niin Mikeillä, kaikilla versioilla. Hei, okei, nyt Ismon Drakenilla vähän ja Hornetilla vähän. No kun sä oot lentänyt Ismon Drakenkuskit on aina sitten, että se on parempi. Ja Mikkikuskit on, kumpi on parempi? Oli parempi. Mikkimies. Mietitän Drakenille vähän, että mie on mikkimies. Mikki on parempi. Mikki on parempi, okei. Mutta eihän se niin ole. Ne oli kiva niin kuin keskimäärin samanarvoisia. Joo. Toinen on Mikki on nopeampi, Drakenissa on parempi asejärjestelmä. Joo, ja oliko se niin, että Mikki oli korkealla nopeampi, mutta Draken oli sitten pinnoissa, 1350, kun Ismo sanoi, että se jo perässä, Mikin perässä se meni 1300 pinnassa. Joo, 50 kilsaa eroa, mutta sillä ei ole käytännön merkitystä. Joo. Mutta korkealla niin sehän Drakenia hyytyy, eihän se kovaa. Niin pitääkö semmoinen tarina paikkansa, että oli
vierailu, neuvostoaikaa, neuvostokenraali. Ja tuolla Mikillä on siis Split S-korkeus, alakautta veton korkeus oli silloin 3000 metriä säännöissä. Niin, että joku suomalainen olisi tullut 1500 metristä ja vetänyt puitellatvoja hipoen. Ja sitten oli venäläinen ollutko sitten, että aviatsi, onko tämä tarina tosi? No se Mikki kyllä kääntyi sille 1500. Aha, oli se on se Paavo vainaa, niin sehän teki silleen minimistä niitä, että se oli pohja laivan pinnoista. Joo. Minä olin aina saa varovainen, että minä pidin 2 tonnia miniminä lailla. Ohjekirjassa luki 3 tonnia venäläisillä. Niin joo. Niin. Kyllä se 2 tonnista, niin siellä oli vielä pelivaraa tuossa vaiheessa, niin löysä tai alemmaksi. Joo, kuinka paljon se oli sitten pelivaraa? Periaatteessa sen sai kuitenkin oikein sen tiukana, että se on 250 metriä. Okei. Niin, tonni 500, sulla oli vielä paristaan väliin, mutta just se, että jos tulee joku pieni virhe tai muu, niin sitten se vara menee heti. Juuri näin. Se menee niin sekunneissa. Ja siitähän tässä on kyse loppujen lopuksi. Aina on se pelivara. Ja no sen Paavo teki niitä, se on mulle, kyllä se taipuu siitä, semmoista taipukoon, mutta mie riskejä. Ihan joo, hyvä. Joo, ne kaikki, ne rohkeat miehet on kuollut. Niin, niinhän siinä käy. Hei, kiitos, tää oli hauska. Me tullaan vielä kurkkimaan. Roger. Joo, Roger. Welcome. Have a nice day. Likewise. Elävä legenda.